suomalaisen hyökkäyksestä. Siinä kolme nopeaa suomalaista keskeltä Seppälä. Nyt on tiukka kolmen auton rypäs ja kukaan ei nosta. Kyllä venäläinen siinä pelaa ihan fiksusti ja nostaa vähän, mutta jää samassa sinne ylämäkeen. Tuliko sinne venäläisen autoon nyt jotain? Jotenkin vaikutti kyllä hitaalta vaan kakkosmokkaan mentäessä. Ja kyllä sinne nyt on smurfiauto ikävä kyllä jonnekin matkan varrelle jäänyt. Joo. Voi itku sen, tämä venäläinen jää tuonne kakkosmutkaa ja sieltä joutuu nyt sitten pelhokeitellä jonkinlaiset liemet, että saadaan venäläinen ja auto vielä iskuun. Juhansson ykkös paikalla ja punnersi tuossa lähtökiihdytyksessä ja sitten Seppälälle tuli, en tiedä mikä. Jari Seppälän niskaani ja nostaa tuonne ylämäkeen. Nyt täytyy sanoa, että kun Nurman putsaa renkaita, niin täällä ei hetkeen kuule mitään täällä kopissa. Mukavasti paukkuu, mutta siellä on edelleen tosiaan kärjessä Johansson. Seppälä tulee toisena, molemmilla taitaa edelleen niin kuin onkin jokerilenki tekemättä, mikä on Seppälän ratkaisu. Ei tule, mutta sieltä takaa nyt sitten Sture tulee oman jokerinsa ajamaan, aivan kuten Jensen tulee siinä ja Sture molemmat. Ja päättyy sitten Tuomas Venäläisen kolmas hiitti harmittavasti. Toivottavasti siellä nähdään vielä smurfia liekittämässä sitten kavereita, koska hyvän näköistä on ollut meno ja venäläinen on taas näyttänyt kuin mistä sitten pesee. Ja niin näyttää kyllä nyt tässä Victor Johanssonkin koko ajan. Sieltä nyt tulee sitten jokerilenkkiä tekemään aivan kuten takaa Seppälä, mutta aika selväksi kyllä ehtii erotettu nyt Johanssonin hyväksi kasvaa ja sieltä kohti viimeistä mutkaa ja ruutulippua. Johansson lähtövoittoon, Seppälä ottaa kakkospaikan Jensen kolmanneksi.